No. Ono. Joko. Ono. Ei, mutta kun hän tuli nollaan. Hyvä oli. Komia. No. Roskat on kolmonen. Ei kun ei itse mieluummin jättäis 2 tornia kuin 1 tornin. Kato! Mitä? Jotain persereikiä. Oi, kyllä! Yli menee. Ja... ai. Niin mulle kävi varmaan 4-5 eri tyyppiä sanomassa silleen. Joti nostaa GPK:n tasoja. Hyhy! Joo, 4. No! 4. Eivät luonneet tulla. Kattoo. 4. Tuolta heittää se. Parempi olisi osua. Köhy! Mut menee 1. No ei! Aika hyvä. Mitä vitun heittoa nää on? No, kilkki 2. Ei kuitenkaan. Nyt on vähän hätä siitä. Ei ehkä vähän jo. Ota se 10 sekkaa lisää fokusta niin. Niin. No okei. Ei tarvitse muuta kuin pautaa. Kappa kummalla ekakäännin valmis. Sä voi räjäyttele sä vaan. Onks no jotakin ylijäämä, mitä on jäänyt meri? No ei se mitään.
Ota. Heitto ensin. Nyt on kato tarkka paikka. Aha. Sen ei tehnyt tommoista. Nyt se loppuu. Se vakautti. Oi! No, mutta yhden kyykän. Tullut kans kummelissa se, joka oli siellä asuntokohteen sisäpihalla. Eikö se ollut just mankeli? Mä vedän kohta itteni alasti. Niin. Oliko se muka kummeli? Neuvomaan tuonne aina 3 kinkkiä samalla. Se oli kyllä aika kurjen näköistä peliä. Vahva ykkönen. Nopea heittää, akku loppuu. Vauhtia. No niin Petteri, toinen mailla lähtee jo. Nyt se ei pysty. Hop. Joo, hyvä oli. Pikuttelee niin. Ei kun se ei tää kaasata. Niin lämpöinen. Kentä heitä jälkeen on ei riitä. Se on sitten kakkoskuvaaja. Niin. Se on siinä. Hyvä on niin. Kohta samanmoinen rähinä kuin Ukrainassa päällä oli. Ei riitä! Pisteen erätappio. Pete meni jo. Ai niin se lähti. Eikö? Yleisö villiintyy. 12 ja 13. No niin, nyt tonne. Kamera tonne. Käy äsken. Onko nyt hyvät fiilikset? Videolle otetaan ja sitten voidaan soittaa kytät tähän suoraan. Katsotaan Full HD:ta löytyy tosta. Tuleeko tää videolle? Tulee. Joo. Ja just kohta vien se kotiin. Anssi on varmaan kuvannut ihan jatkuvasti kaikkea. Häh? Jonkun verran. Mikä nyt kyykkää suunnilleen liittyy? Toi on kiva, kun se on pieni. Joo. Aina on toinenkin tällainen. Se on kirjoittaa. Joo! Niitä on 3. Anssi, se suojus.